Nyt kyllä hävettää. Venä, mä oon ihmetellyt, kun lämmöt on aina tuolle. Menee tonne nollaan, eli jotain 140. Niin arvokkaan, mistä johtuu. Vittu, mullahan ei ole ollenkaan tuulettimen siipeä täällä. Mä oon unohtanut sen, kun mun piti tilata sellainen hieno. Sitten mä olin kasannut tänne. Ei se mitään. Tää on ollut öljyjäähdytteinen kone nyt 550 kilsaa. Ihme, ettei oo hajonnut. Laitetaan tosta pyörä ja otetaan tosta itselle virvoketta. Täytyy myöntää, että onneksi oli mobiili ykköset 5V50 öljyt. Ja tällainenkin unohdus voi käydä. Tänään huomasin. No, tällä näitä sattuu. Ei saa nauraa. Se on moro.